Miksi neurokirjon lapsi romahtaa kotona, vaikka koulussa ja päiväkodissa olisi opettajien ja hoitajien mukaan mennyt tosi hyvin? Moni vanhempi syyttää tästä itseään, mutta kyse ei ole uhmasta tai huonosta käytöksestä, vaan kyse on puhtaasti väsymyksestä. Koulussa ja päiväkodissa lapsi saattaa käyttää ihan jokaisen energiarippeensä siihen, että hän pärjää, sopeutuu ja pysyy muiden mukana. Ja hei, muista, että neurokirjon lapselle ne kaikista kivoimmatkin jutut kuormittaa aivoja ihan valtavasti. Sitten kun lapsi tulee kotiin, paikkaan, joka on se kaikista turvallisin, kaikki päivän aikana kertynyt kuormitus purkaantuu kerralla ulos. Meidän nepsykuntoutuksissa mietitään yhdessä teidän perheen kanssa keinoja siihen, miten saadaan lapsen päiväkoti- ja koulupäivän jälkeistä kuormaa kevennettyä. Me voidaan myös keskustella päiväkodin ja koulun henkilökunnan kanssa siitä, miten tehdä lapsen päivästä vähemmän raskas, esimerkiksi taukoja lisäämällä tai tehtävien määrää vähentämällä. Onko tämä teille tuttua? Kerro kommenteissa, miten teillä puretaan päiväkoti- ja koulupäivän kuormitusta.